Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Kuten kaikki jenkkifeministien keksimä hömppä, myös blackface-loukkaantuminen on tehnyt pari vuotta tuloaan Suomeen, toimien jälleen yhtenä esimerkkinä siitä, kuinka moderni feminismi on juhlapuheesta huolimatta umpirasistinen aate. Siinä valkoihoisuudesta yritetään tehdä halveksuttavaa luomalla apartheidin tyylisesti omat säännöt eri etnisyyksille. Viimeisin esimerkki tästä sairaaloisesta uhripääoman kaipuusta saatiin joulualla, kun somessa päivystävät feministit pöyristy Stockmannin tiernapoikan mainoksesta. Eivät sen takia, että siinä murhataan poikia sukupuolesta takia, vaan siksi, että hui kauhia, tätä ei heikkohermoset kestäkään. Yhdellä tiernapojalla oli naamassa tummaa maalia. Miettikääpä, jos meillä olisi perinteinen fiktiivinen joulunäytelmä, jossa kuningas määräisi kaikki alle 3-vuotiaat tyttölapset murhattaviksi, niin kiinnostaisiko feministejä näyttelijöiden naama? No ei todellakaan, mutta nyt murjaanien kuningasta esittävän näyttelijän naamassa oleva tumma maali on karmiva ongelma. Historiallisista syistä kuulemma. Blackface-termihistoria kuitenkin alkaa jo 1830-luvulla syntyneestä minstrel show näyttämötaiteesta, jossa valkoihoisen näyttelijän kasvot maalattiin mustaksi. Tyypillisesti tämä näyttelijä sitten esitti afroamerikkalaisen karikatyyriä, pilkaten heidän ulkonäköä ja kulttuuria luoden samalla mielikuvaa mustaihoisista ihmisistä laiskoina, tyhminä ja varastelevina villeinä. Tällaista voidaan sinällään pidettää perustellusti etnisyyteen tai ihonväriin perustuvana syrjintänä, eli rasismina. Mutta on tärkeää huomata, että blackfacein mahdollinen rasistisuus on siis termin alusta asti kytkeytynyt selkeästi tietynlaiseen käytökseen ja feministienkin ahkerasti korostamaan asiayhteyteen, eli kontekstiin. Ei suinkaan vaan tietyn väriseen maaliin tietyn värisessä naamassa. Blackface tai sen sukulaistermit yellowface, brownface, redface ja niin edespäin eivät siis automaattisesti tarkoita rasistisuutta, toisin kuin sisälukutaidottomat feministit väittää. Tiernapoikavalituksen saattaisikin ymmärtää, jos se loisi murjaanien kuninkaasta halventavaa stereotyyppiä, esimerkiksi jonain vähäälyisenä villi-ihmisenä, mutta kun ei luo. Tiernapoikanäytelmän koskaan nähneet tietää, että murjaanien kuningas on sen näytelmän hyvis ja valkoinen Herodes taas se pahis. Murjaanien kuningas tuo Itämaan viisas tietäjä nimenomaan vastustaa oman henkensä uhalla Herodesta, kutsumalla häntä oikeutetusti styrangiksi, eli tyranniksi. Herodes uhkaa tätä tiernapoikanäytelmän sankaria kuolemalla, jolla hän joutuu polvistuun pakon eessä säilyttääkseen oman henkensä. Tumma maali murjaanien kuningasta esittävä ihmisen naamassa toimii siis vaan keinona tunnistaa näyttelijän rooli, eikä siihen liity rasistista alavireyttä. Suomen ja suomalaisten tapauksessa taustalta ei myöskään löydy mitään kolonialismiin, rotuerotteluun, orjuuteen tai muihin vastaaviin ilmiöihin viittaavaa kytköstä, joilla jenkkifeministejä kritiikittä apinoivat suomalaisfeministit yrittää tämän blackface-hysteriansa perustella. Se, että uuden aallon feministit ei tunne sen enempää kritisoimassa asian sisältöä tai näin näytelmän roolihahmojen ihonväriä pidemmälle, kertoo kaiken olennaisen feministisen filosofian kelvollisuudesta osana yhteiskunnallista keskustelua. Vuosi sitten otsikoihin nousi myös Pomo piilossa -realitysarjan jakso, jossa Power Park -huvipuiston toimitusjohtaja Mikko Kiviluoma maskeerattiin työyhteisöönsä soluttautumista varten romanimies Allaniksi. Asia ei oikeastaan herättänyt suurta kiinnostusta muualla kuin neuroottisesti loukkaantumisen tekosyitä etsivässä Twitter-feministien kuplassa. Sattumasi siinä pienessä kuplassa elää myös kasvava osa suomalaisista journalisteista, eritoten Hesarin Nyt -liitteen toimituksen henkilökuntaa. Ei ollutkaan yllättävää, että Nyt nosti asian otsikoihin antaen ymmärtää, että kyseinen TV-jakso olisi herättänyt isonkin kohun rasistisuudellaan. Ikävästi hyvän kohun alku kuitenkin kuivu kasaan, kun Kiviluoma ilmoitti lainannensa vaatteensa romaaniystäviltään, jotka ei kuulemma pitäneet kokeilua mitenkään rasistisena. Omassa kuplassaan raivoaan kypsyttävistä feministeistä poiketen Kiviluoma täysjärkisine ystävinen ymmärsi, että tällaista kokeilua voisi pitää rasistisena korkeintaan sitten, jos hän käyttäisi roolinsa halventaakseen romaanivähemmistöä. Journalistisen etiikan tuolla puolen toimiville feministitoimittajille tyypillisen tapaan
feministisistä teemoista kertovissa artikkeleissa kuullaankin asiantuntijoita täysin yksipuolisesti. Ei sellaisissa epätieteellisissä tai kiistaalaisissa aiheissa, joissa muun muassa maalataan yleistävää kuvaa Suomesta muukalais- ja naisvihaajien yhteiskuntana, näkemystä asiaan ei kysytä kuin toimittajan omasta viiteryhmästään valitsemilta feministeiltä. Musta tää kaikki alleviivaa feministisellä kentällä vallitsevaa akateemisen asiantuntijuuden tasoa varsin mainiosti. Ei argumenttien testaamista avoimessa debaatissa, omaan kuplaan sulkeutuminen somen blokkinappia avulla sekä tietysti kaiken kritiikin mitätöinti identiteettipolitiikalla, jossa kriitikon valkoisuus, miehes heteros tai ei-feministisyys nähdään argumentaatiovirheestä pahimpina. Tämä kaikki näkyy niin feministisen järjestökentän kuin toimittajienkin tekemisessä, jonka ympärillä tämmöinen kaksinaismoraali ja kognitiivisen dissonanssin ummehtunut haju leijuu äärimmäisen sakeena. Onneksi miesten kanssa makaavista sukupuolenpetturinaisista hourinut ja humanistisen akatemian rappiotilalle kasvot antanut raivofeministi Tiina Rosenberg ei ole viime vuosina enää vienyt tilaa mediasta, mutta uusia tuttavuuksia on seurannut perästi. Yksi mediakentän suosikki feministeistä on Ruskeat tytöt -blogin pitäjä Koko Hubara, jonka rotufantasiat ja patologinen viha valkoisia ihmisiä kohtaan on sulattanut aivan erityisen paikan rotuhäpeää potevissa nuorissa media-alan työntekijöissä. Pomo piilossa -artikkeliin, kuten myös Ylen Tiernapoika-artikkeliin, taas lainattiin feministisen naisasialiitto Unionin varapuheenjohtaja sekä feministisen puolueen perustajajäsen Marjan Abdulkarimia. Ylen juttuun haastateltiin myös feministisen Bluestockin blogin pitäjä Minja Koskela, jonka asiaosaaminen ja asema auktoriteettina jää lukijalle täydeksi mysteeriksi. Eikä sovi unohtaa kestosuosikkia, feministisen ajatushautomo hatun Roosa Meriläistä ja Saara Särmää, jotka taistelee patriarkaatin sortorakenteita vastaan muun muassa huutamalla vittua sekä tuhertelemalla pillunkuvia aina käsitöistä väitöskirjoihin asti. Muistatteko esimerkiksi, kun perussuomalaisten Riikka Slunga-Poutsalo pari vuotta sitten lohkas kuolemattomat sanat, näin nämä asiat koetaan. Intelligentsia villintö päiväkausiksi ja ihan syystäkin. Tuo sanonta itse asiassa elää edelleen sosiaalisessa mediassa alleviivaamassa sitä, kuinka huono musta tuntuu argumentti voi olla. Koska niin huono se todella on. Mutta kuten arvata saattaa, samat säännöt ei koske meitä kaikkia. Esimerkiksi Ylen Tiernapoika-artikkelissa asiantuntijafeministi Minja Koskela kertoi, että blackface on rasistinen käytäntö, vaikkei sitä sellaiseksi koettaisi. Toisaalta Nyti-jutussa Helsingin yliopiston sosiologian professori Leena Näre kertoo, että blackface on rasistinen, jos joku sen sellaiseksi kokee. Ja Oulun yliopiston sosiologian professori Vesa Puurunen tietysti komppaa. Musta tuntuu, ja näin nämä asiat koetaan, onkin yhtäkkiä muuttunut vakavasti otettaviksi argumenteiksi. Noiden lausuntojen mukaan kokemus rasistisuudesta siis on todiste rasismista siinä, missä kokemus rasistisuuden puutteesta on myös todiste rasismista. Missä vakavasti otettavassa yhteiskunnallisessa keskustelussa tällainen epäloogisuus hyväksyttäisi kritiikittä, niin journalistien kuin väitettyjen alan asiantuntijoidenkin keskuudessa? Feministinen filosofia näyttääkin olevan vain työkalu vahvistaa omia ennakkoluuloja, ei suinkaan keino etsiä johdonmukaisesti totuutta tästä meidän monimutkaisesta maailmasta. Samalla feministisellä näin nämä asiat koetaan logiikalla meidän täytyisi pitää absoluuttisena totuutena myös joidenkin suomalaisten kokemusta pakolaisten luomasta sisäisestä turvallisuusuhasta, eikö niin? Ja mitä tehdään, jos minä koen olevani etnisen vähemmistön edustaja? Mä saattaisin ollakin. Suostuuko valkoiset sosiologit ja feministit silloin pitämään turpansa kiinni, kun minä kerron, miten tämän yhteiskunnan tulee pyöriä? No ei tietenkään, eikä piäkkään. Mun oikeudet ei lopu siihen, mistä sun tunteet alkaa, ja taas toisinpäin. Näin näissä filosofiallaan feministit myös maalaa toisinaan itsensä aika nolosti nurkkaan. Esimerkiksi vihreiden nuorten puheenjohtaja, äärifeministinä profiloitunut Iiris Suomela, leimasi Facebook-sivullaan blackfacein rasistiseksi, mutta unohti, että olikin aikaisemmin postannut blackface-kuvaa Instagramiinsa. No, tällä kertaa ei onneksi tarvittu tukikonsertteja, mielenosoituksia tai A-studion teemailtoja, mutta
kuvan poistaminen kertoo aika karua tarinaa feministisen aivopesun voimasta. Miettikää, joku poistaa somestaan kuvan mustiksi makkaroiksi pukeutuneesta tamperelaisopiskelijasta, ettei vaan leimautus omissa piireissään kolonialistisen sortovallan ylläpitäjäksi. Mitähän sanoo ne entisissä siirtomaissa asuvat mustat, joiden ihmisoikeuksia valkoinen suomalainen feministi käsittelee ryynimakkarafunktion? Mä ootan innolla sitä päivää, kun joku sukupuolen tutkija väittelee tohtoriksi ryynimakkaran rasistisesta luonteesta muun muassa orjuuden, kolonialismin ja rotuerottelun taustalla. Toki on mahdollista, että tää akatemia oma kolmosdivarin jumbojoukkue on sellaisen jo tuottanut. En yhtään ihmettelisi. Sitä mä oon feministejä tarkkaillessa monesti iteltäni kysyn, että millainen trauma laukaisee ihmisessä noin sairaaloisen vihan itseä, omaa kansallisuutta ja eritoten omaa ihonväriä kohta. Eikö feministisen politiikan pitänyt vapauttaa ihmiset ihonvärin, sukupuolen ja muiden ominaisuuksien mukanaan tuomista stereotypioista? Ja jos kyllä, niin miksi just feministipiireissä opetetaan häpeämään näitä ominaisuuksia tavalla, joka on tuttu lähinnä ääriuskonnollisista kulteista ja lahkoista? Suomella ei yksinkertaisesti oo kansana historiaa sen enempää orjuuden, rotuerottelun, kolonialismin tai muidenkaan sellaisten historia häpeäpailujen kanssa, joiden takia mustaa maalia valkoisen ihmisen naamassa voisi automaattisesti väittää rasismiksi. Valkoihoisilla ihmisillä ei myöskään ole mitään kollektiivista historiallista vastuuta yhtään mistään. Ei sen enempää kuin kaikki saksalaiset on natseja tai kaikki somalit raiskaajia. Kenenkään ei tarvitse tässä asiassa pyöllä toisten puolesta anteeksi, vaikka feministinen propaganda yrittääkin saada vääränväriset ihmiset tunteen perisynnin tuskaa. Se kannattaisi muuten piettää siellä Stockmannin markkinoinnissakin mielessä. Kuka helvetti viittii investoida yritykseen, jossa painetaan paniikkinappia parin anonyymin nettiräyhäjän takia? Come on nyt. Uuden aallon feminismi on lähinnä Josef Mengelen jalanjäljissä marssiva rotuteorioiden ja rodunjalostusopin moderni ilmentymä, jossa yksilön kyvyt, sanat ja teot arvioidaan puhtaasti ihonvärin tai etnisen perimän mukaan. Tän voi helposti todeta blackfaceista karjuvien Schutzstaffel-feministien jutuista, joissa valkoihoisia ihmisiä yritetään lyödä rasistin leimaa ja viedä puheoikeus yhteiskunnallisessa keskustelussa ihon värinsä takia. Tällainen ihmisten vaientaminen syntyperäisten ominaisuuksiensa perusteella on leimallista nimenomaan uuden aallon feminismille. Ja se on just sitä rasismia, jota meidän kaikkien tulisi vastustaa.